seuraava yritys ei erityisemmin esittelyä kaipaa. Nimittäin kaikkea on voinut nähdä nämä kaverit tuolla lähiliikenteessä. Toivottavasti olette lippunne ostaneet. VR Group on monipuolinen, ympäristöystävällinen ja vastuullisesti toimiva matkustuksen, logistiikan ja infran palveluyritys. VR:n menestys perustuu osaavaan ja hyvinvoivaan henkilöstöön, joka toimii yhdessä asiakkaan parhaaksi. Tänään kauppanerokin lavalle nousee lähiliikenteen riveistä kasattu kiskojarrut. Nämä lähiliikenteen kivimiehet ovat soitelleet yhdessä hieman vaihtuneella kokoonpanolla kohta 1,5 vuoden ajan. Ja niin kuin aiemmin mainitsin, kaikkiin heistä olet saattanut törmätä lähiliikenne junassa matkustaessasi. Sitten kerrotaan, ketä täällä lavalla on. Bändin sykähtelevä veturi on rumpupatteriston takana istuva Grand Young Man Juha Tanskonen. Rytmiryhmän toinen tukipilari on nelikielisen varressa väkevästi taituroiva Mikko Allegro Nevalinna. Lead-kitaranista vastaan 0% myöhästymisasteella operoiva virtuosi Niko Siren. Bändin solistin sydämen paikalla on huhujen mukaan käytöstä poistettu konduktorin myyntilaite, ja hän on Miika Karvinen! Päästetään jarrut ylös ja kiskojarrut irti! Hyvää iltaa, pressa! Me ollaan kiskojarrut ja me ajateltiin pitää tää juna liikkeessä. Kyllä! Kyllä! Juna lähtee! Thank you.
Ajattelin tässä välissä, niin kun aloitetaan seuraava biisi. Sano pari sanaa. Tää on meikäläisen todennäköisesti viimeinen edustustehtävä VR-konsernin riveissä. Ja maanantaina Helsinki Store siellä päättyy. Mä haluan sanoa teille mun rakkaille työkavereille, jotka olette täällä. Mä rakastan teitä kaikkia. 8 vuotta. Mä haluan kiittää teistä jokaista. 2006 tonnarikurssille. Se oli aika... Laula, joo! No, ja yritän ranteita auki. Vedetään seuraava biisi. Ja seuraava biisi! Kristia, kerran teki Jumala. Luokan katton nuskalla. Sen näköjään yrittää vieläkin biisiä kasvattaa. Susanna, taisin joskus rakastaa. Mut se ei haluu tolla kertaa. Ajoinko yksi päästä, tässä tarvittaa. Hienoa, hienoa.
Menolippua tarjota. Mitäs tuomaristo? Tarina löytyy. No katsotaan, tuleeks menolippu vai palulippu vielä takaisin, jos meillä on palulippu vai mistä? Kannattaa miettiä vielä! Tämähän on ihan mahtavaa, jos bändi saa aikuisen miehen herkistymään niin, että se heittää paikansa pois ja tulee strippaamaan tuohon noin, niin se on jo kertoo aika paljon meiningistä. Kyllä ainakin loistavaa meininkiä, ei kyllä teillä ainakin asennetta piisaa ihan perään asti. Ja mun mielestä jos rockia lähdetään tekemään, niin sitä lähdetään tekemään sieltä, haistakaa paska, me ei kiinnosta pätkäkään mitä te ajattelette, se oli just siinä. Hieno meininki oli kyllä se todella. Erkia, voi sanoa, että se, mitä ehkä välillä vähän soittotaidossa hävittiin, mutta se asenteessa voitettiin. Että siellä puolella tietenkin, mutta teillä oli hieno bändi. Selkeästi kaikki olette niin kuin samalla levelillä sitä tekemisessä, että tiedätte mitä touhutte. Rumpalille pirvikkeeltä biisi, siellä vähän ne synkoopit vähän horjatteli mennä taivi helahtaa, että niitä katsot ehkä vähän pikkasen niin kuin voimassa säästää, niin saattaa se vähän tarkemmassa sieltä, mutta juna kulki erittäin hyvin kyllä, että tää meni kuin höyryveturi eteenpäin tän touhuen. Loistavaa energiaa meni. Joo, meidän tunnelataus oli jotenkin aivan käsittämättömän koskettava ja hieno. Se johtuu irtisanomisista. No niin, no anyway, niin kun sä sitä elämisen makua huokuu sieltä lavalta niin kun joka puolelle tätä paikkaa ja tosiaan sen oli muutenkin varman tuntunen se teidän oleminen siellä lavalla, että ja tosiaan niin kuin koskettava ja yleisölle erityisaplodit kyllä tosi hyvästä kannustuksesta ja mukana olosta. Totta. No tuli muuten mieleen, että sä puhuit siitä kivimiehestä, niin teidän bändihan sovissa ne hyvä kivimies imakin, mutta viekään se loppuun asti. Koska teillä on niinku tarjottavaa yleisölle, teillä on tämmönen niinku te haluatte tarjota niinku elävää tunnetta yleisölle ja semmoista oikeeta elämisen makua. Se on mun mielestä se on se teidän kivijalka. Et soittopuolella vois vähän kyllä vielä tehdä töitä, et rumpali pikkusen sleivas vähän horju, et jos junasta ja VR:stä puhutaan niin ihan firman maineen takia, niin kannattaa treenata semmoista kuivat treenailua vaikka metronomen kautta klikin kanssa itsekseen, et kompit pysyy niinku hallussa, koska sä lyöt hyvin, sulla on hyvä tatsi ja hyvä meininki muutenkin, niin pientä kuivaharjoittelua ja samoin ehkä kitaristille sama juttu, että te ette välttämättä, vaikka onkin kyse tämmöisestä suomirock-klassikoista, niin se ei tarkoita, että ne olisi kauhean helppoja nuo biisit, mitä te olette valinnut. Että esimerkiksi se Don Juanon biisinkin, niin siinä tapahtuu aika paljon ja sitä soittopuolta, niin se täytyy olla tosi viimeisen päälle, että se kuulostaa, että se menee, koska teillä on niin paljon annettavaa yleisölle muuten. Niin nostakaa se musa soittopuoli, ihan tämmönen tylsä soittopuoli, niin nostakaa sen sille samalle tasolle, niin sit on juna valmiina lähteessä 200. Kiitos. Yeah. Mä en hirveesti puhuta tohon soittolomaan. On siellä varmasti jo treenattavaa, mutta ihan hyvältä se saunas ja en mä hirveesti lähde siitä valittaa. Kaikkein hienointa tossa teidän paketissa oli, niin mun mielestä oli jo heti alkuun, niin liidaajalta oli niin kuin vahvaa työskentelyä ja sellaista niin kuin hyvää meininkiä siihen alkuun. Mut sitten vielä niin kuin, kun lähti se toka biisi, niin se siirtymä oli tosi loistava, se spiikki oli hieno ja oli hieno, että saatiin kunnolla niin kuin semmoista selkeästi sitä 8 vuoden historiaa ja semmoista hyvää nostalgiaa ja hyvää fiilistä ja tunteita peliin ja se kosketti ihan tännekin asti, että tosi hienoa. Sen verran sanon noihin vaan just noihin niin kuin soittohommiin, että treenatkaa jotenkin taustalauluja, koska tossakin kertsis olisi ollut tokas biisissä niin paljon enemmän voimaa, jos olisi ollut vähän stemmaa ja vähän laulua siihen. Ja sitten myöskin kun teidän bändin kaksi showmiestä on selkeästi laulaja ja rumpali, niin sitten voisi basisti ja kitaristi kans ottaa pikkasen sitä tonttia messiin, että vetäkää tekin nyt sit vaikka aurinkolasit päähän ja joku nahkarootsi päälle tai jotain ja olkaa siinä messissä saunalla, kun noinkin kaksi sekoilee tossa koko ajan, niin
vähän samanlaista meininkiä, niin sen... Basisti on niinku... aina kuiva. Jää. Yeah. Mut hei, hienoa. Loistava keikka, kiitos. Kiitos tuomarista ja iso kiitos VR Elitelle. Kisko Jarru, nyt huudetaan! Loistavaa, loistavaa. Tähän väliin on hyvä pitää pieni tauko, ettei mene liian villiksi, nimittäin kartta.